Lapsettomuuden pelko on vahva tunne, joka voi viedä voimat pariskunnan yhteiselossa. Lääketieteen kehittymisen ja avoimen keskustelun myötä yhä useammat lapsettomana pidetyt parit voivat saada omia lapsia. Lapsettomuusklinikka Fertinova tarjoaa yksilöllistä ja turvallista hoitoa ongelmaan, joka on Suomessa yleinen. On laskettu, että jopa noin joka 5. parilla, 20% pareista on jossain vaiheessa elämänsä ollut lapsettomuusongelmaa. Nyrkkisäännön mukaan hoitoon kannattaa hakeutua, jos raskaus ei ole onnistunut vuoden yrittämisen jälkeen. Lapsettomuudesta kärsivän pariskunnan ei kannata kuitenkaan tuhlata liikaa aikaa, varsinkaan jos tiedossa on tekijöitä, jotka voivat heikentää raskaaksi tulon todennäköisyyttä. Jos naisella on epäsäännöllinen kuukautiskierto, mahdollisesti on ollut joskus tämmöisiä tulehduksia, jotka voisivat vaikuttaa siihen, miten munanjohtimet toimii, tai jostain syystä on tiedossa, että miehen siemenesteen tilanne voisi olla heikentynyt, niin silloin meille tietenkin tutkimuksiin saa tulla juuri siinä vaiheessa, kun siltä itsestä tuntuu. Lapsettomuuden syitä selvitettäessä miehiltä tutkitaan siemennesten näyte. Naisille tehdään usein hormoniverikokeiden lisäksi myös kuukautiskierron kartoitus. Tutkimustulosten jälkeen päätetään mahdollisista hoitovaihtoehdoista. Päätökseen vaikuttavat Fertinovan asiantuntemuksen lisäksi hoitoon käytettävä aika sekä pariskunnan omat toiveet. Aikaisemmin lapsettomuushoitoa on pidetty pelottavana asiana, johon yhdistettiin mielikuvia terveydellisistä riskeistä. Nyt hoitojen riskejä on saatu minimoitua samalla kun tulokset ovat parantuneet. Se mikä on tapahtunut nyt viimeisten vuosien aikana on se, että nämä lapsettomuushoidot ja etenkin koeputkierimytyshoito on muuttunut huomattavan paljon helpommiksi. Se hoito on kevyempi, se on turvallisempi. Fertinova palvelee asiakkaita ilman jonotuksia. Ensimmäinen asiakaskäynti on maksuton. Henkilökohtaisissa hoitosuhteissa kaikki asiat selviävät vaivattomasti. Meillä on etuna se, että me ollaan kuitenkin pieni klinikka ja me pyritään siihen, että potilaalla tai pariskunnalla on aina oma lääkäri. Ja se helpottaa tietenkin asiointia, pariskunnan asiointia, kun ei tarvitse aina aloittaa kaikkea alusta. Tietenkin se helpottaa myöskin lääkärin työtä, kun potilaat ja pariskunta on tuttuja, niin ei tarvitse aina aloittaa ihan alusta kaikkea.